Ciao, meikäläinen tosiaan, ja tervetuloa uuden survival-jakson pariin. Pelaillaan tosiaan nytten neljättä jaksoako? Olisiko tää ollut neljäs jakso? Kai tää oli. No, mut anyway. Nyt ollaan neljän jakson parissa oletettavasti, ja minulla on kulta ja rauta sulanut nytten. Mulla on nää 7 timanttia. Mä en tiedä mitä mä niistä teen, mutta ihan sama, tuossa on Blue Oral jotain. Varmaan oraalia. En mä oikeesti. Hei, me voitais tehdä äkkiä tosta semmonen kivinen. Mennään kiveä invissäkin. Kivinen toi akse. Meillä on semmonen invissä, mutta se on ihan jaskan paskan tuuskana ja se on tuusana itse asiassa, mut ihan sama. Mennään tänne ja paiskotaan kaikista puista lehdet irti. Ei kun en mä lehtiä pelkästään halua. No mut ihan sama. Tossa on yksi veden päällä oleva puu, se on hieno. Tossa on yksi veden päällä oleva puu. Mä tarkoitin enemmän niinku näitä puita. Mennään tänne ja kehitellään näistä päin. Tässä tai joko muutamassa seuraavassa jaksossa mä lähden seikkailemaan taas sinne luoliin. Koska ravine jäi viime kerralla vähän kesken. Tälläin. Näin, nyt mä saatiin soihtua. Missä me ollaan neljä soihtuu? Ihmettelen vain. Joo. No, mutta anyway. Okei, okay, otetaan toi kolmonte. Mä tarvitsen aika paljon tätä puuta. Mä tarvitsin myös sitä tummaa puuta ja sit niinku ihan sitä vaaleata puuta, koska mun on semmonen kiva idea, miltei mä teen mun lattian sitten. Mä teen semmosen niinku ns, mitä mä sanoisin, erilaisen lattian. No okei, toi oli aika paska idea sanoa noin, mutta siis niinku semmosen kivan tummavaalee kulmittain tyyppisen lattian. Ja nyt hirveen moni on varmaan siellä kommentoissa, että Master teki mun minä tutkas samanlaisen. Oh my god. Oh my god. Nyt se matkin Masteri. Onks te nähnyt tuota mun taloa ja miettikää. Miettikää, matkinko yhtään Masteria. Mutta voin kyllä sanoa, se lattia on otettu kyllä ihan niin kuin inspiraatio Masterilta, että se ei ole mitään matkimista, että mä satun käyttää samanlaista lattiadesignia. Ja tota, nyt mä oon varmaan silleen niinku ainoa henkilö, joka tästä edes jaksais jauhaa. Ja muuta vaan sille, mitä vittua sä selität, ei kukaan ois sanonut edes noin. Sitten mä oon silleen, mä vaan varmistan. Silleen niinku vain restartiminen jutut. Mutta me voitais alkaa tekemään myös peltoa jossain episodissa tänään. Eli mä kuvan tänäänkin taas 3. Mä ajattelin, että mä voisin kuvaa 4 tänään ja sitten huomenna yhden Hunger Gamesin lisäksi, koska se on viikon leiri. Ja mulla on videot vaan sunnuntaille asti, mutta se loppuu vasta maanantaina ja maanantaina mä varmaan en jaksa. 12 jälkeen alkaa väsätä sitten jotain videoita, joten niin päivällä 12 jälkeen. Mut. Siis mä ajattelin, että mä menen tänään vähän huudeille, chillaille ja että mä kuvan aikaisemmin videota. Mulla on toi herätykseen 8. Narratkaa mitä? Mun sisko päättikin, että se nukkuu 8:30 asti. Tosi kiva. Mulla on kaukkari tässä. Tää on kaukosäädä mun edessä tässä. Ja tästä on... Jatketaan meidän puuseikkailua. Meillä on yli stack-kohtaa täytyy yli. Meillä on jo. Nyt jatketaan. Tää puu loppuu vaan. Noin ja noin ja noin. En mä tuolta nyt muita puita rupea, koska nämä on kaikki aina aika yhdessä. Joten joo. Mä olen kai tällaisella pienellä saarella. Mä en ihan varma, mutta mä olettaisin, että mä olen semmoisella pienellä saarella. Ja että meillä ei ole kavereita täällä. Jatketaan. Seikkailu. Niissä toisissa puissa on sitten erinäköiset lehdet, mutta mä en näe täällä yhtään erilaisia lehtiä. Eikö tossa nyt? Mä voisin venaa tästä nää saplingit itselleni. Koska tää on hienoa puuta.
mieluusti käyttäisin jatkossakin, jos olisi. Tuolla on lisää. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä jonkun huoneen ovenkin tämän näköisesti. Niin kuin makkariovet näyttäisi kivalta tästä. Mä en sitten yhtään katsoa, että monelta mä aloitan, mutta mä aloitan, että tässä menee jotain 4 minuuttia. Joten mä voisin lopettaa jossain 5 yli kuvaamisen kai vähän päälle. Mun pitää laittaa oikeasti toi kello tohon. Mut joo. Mut joo. Ei näyttänyt. Tuli Spirit Chaplingi. Laittaa Spiritsi tähän vaikka kasvamaan ja olla tyytyväisiä sen jälkeen, kun se on kasvanut. Mutta siis, meillä on nyt aksista aika vähän jäljellä loppujen lopuksi enää tälleen. Mutta siis, nyt voitaisiin keskittyä siihen olennaiseen, eli kun me ollaan hakattu noin helvetisti tätä paskaa. Joten voitaisiin rupea tekemään lattiaan jotain designia. En tiedä, onko se maailman viisain vaihtoehto vielä tässä, kun ei meillä ole noita ulkoreunojakaan, mutta en mä Iron Street, vaikka mulla onkin sitä aika reippaasti vielä. Joo, jatketaan tätä. Vähän lagaa. Jatketaan. Ei lagaa enää. Noi sängit varmaan puppautuvat kohta. Ei, ne pysyy siinä. Tästä tulee vähän dirttiä. Mulle tyli Invissä, kun tilaa tarpeeksi noille dirteille. Mut siis ideana oli semmonen, että me tähän niinku... Semmonen... En mä viitte kaikkea vielä käyttää, mutta meillä on 20. Meillä on kaiken korhakki tänne. Mitä mä en tällä hetkellä tarvii. Vaikka noin Dark Oak Saplingit, noin. Tota lapio mä tarviin, tota mä en tarvii. Tota mä en tarvii, tota mä en tarvii. Tota mä en tarvii, tota mä en tarvii. Tota mä en. Meillä loppuu chestistäkin tulla. Ai niin, ja pointti oli siis se, että me tehdään tällaisia. Tollasta lattia. Ihmiset varmaan kyllä tajus se aikaisemmin, mutta jos ei tajunnut, niin siinä on selitys. Ja älkää olko hirveän vihaisia itselleni, vaikka ettei jos tajunnutkaan, koska en mäkään olisi välttämättä tajunnut mun paskoista selityksistä yhtään mitään. Mut joo. Jos me aloitetaan nyt tässä jaksossa vaan niin kuin tähän tätä lattiaa ja tälleen, niin eiköhän se riitä tälle jaksolle aika hyvin. Okei, jatketaan. Eli meidän pitää tehdä uusi pikki. Ei kun itse asiassa lapio, anteeksi. Ja sieltä ja sieltä ja noin. Ja varaudutaan siihen, että tähän menee vielä 3. lapio. Mä oon oikeasti varautunut siihen. Koska jos yksi kokonainen lapio meni vaan tuohon ulkoreunaan. Tässä ei ole kyllä kauheasti sisäreunalla, mutta silti olen varautunut asiaan. Ja tälleen. Jatketaan kuitenkin. Okei, en mä usko, että tähän menee 4 tai 3 lapio. Mutta varsinkaan 4. Mä niin toivoisin, koska ne ei voi olla varma. Joo. Tyn. Eli me voitais jatkaa nyt tälleen. Mä en se paina shiftin pohjassa. Tosi kiva. Tosi paska idea teet semmosen päivää, mutta joo, ihan sama. Sanokaa, jos mulla tulee joku feili tässä. On aika varma, että tulee, mutta koska ei voi olla varma. Aha, okei. Sä olet siihen. Yksinäinen dörttipalikka.
nappilasta tahansa. Ja mulla on edelleen toi Dynamic Lights päällä, että mä näen, jos tulee sitten vähän pimeämpää, niin jos mun soihtukädessä, niin toimii samalla lailla kuin shaderit. Ääni, mikä olit sinä? Kuulosti mut aika retardilta oikeesti. Jatketaan tätä meidän seikkailua. Koska nähnyt mitään näin hieno seikkailu. Tää saattaa olla joidenkin mielestä tylsistyttävää, mutta mä sanoin, että mä en editoi tätä erikoisemmin, jos jotain sattuu kiinnostamaan. Hups. Niin tota. Joo. Mut nyt mä satuin tekemään pienen feilin, mut mä nyt rupesin miettiä, että eikä se niin paljon itseasiassa haittaa, koska niin kun, eiköhän me jotain keksitä niillekin. Eli mä ajattelin tähän aikaisemmin jopa alakertaa. Mä en tiedä kuinka hyvin se tulee toteutuu jo tälleen. Sinnekin tarttis rappuset ja sinnekin tarttis lattiadesignin varmaan. Jaa, tota näin. Ei nääkään välttämättä riitä tähän edes. En tii. Jatketaan. Pyy piip. Ei tuu riittää muuten millään. Jos me tätä latten loppuun ja sit mä päätän, että vois lopettaa jotain. Älä jaksa. Hyvä, että siihen tuli soihtu. Joo, mennään nukkumaan nyt ja jatketaan tätä lattiaa ihan kohta. Eli me voitais tehdä näin vaan, koska meillä on vielä sen verran paljon tota niin kuin lattia tekemättä ja nääkään ei riitä. Tosi kiva. Kiva yllätys. Yllätys. Mennäs tänne päin. Tuolla näyttää olevan Birchwoodia. Nice, täällä on kaksi. Jos tästä tulisi saplingeja, niin mä pystyttäisin nyt lisää. Tuskin kyllä tulee. Hei, nyt sattu tulee aika paljon tätä. Kahdesta puusta ainakin 12, joten 13. Nice. Jatketaan. Se ravinehän mentiin, tämän sinne mentiin tuolta. Ja tuolla on muitakin luolia, mitä mä en vielä käynyt chiikailemassa ollenkaan, joten mennään kohta niihin. Mä en viittinyt tehdä samaa virhettä kuin myös toisessa puissa. Eli nyt vielä noin monta ja sit se osi. Okei, todellakaan. Vai onko? No ei todellakaan hyvä. Tossa meni jopa ne. Sitten tähän vielä yksi setti. Ei tuu riittää. Tähän vielä kaksi settiä, niin se tulee aika lailla. Täytetään koko tän alueen. Siihen jää about 3. Okei, siihen paljon enemmän. Mulle ei tule riittää nääkään puut, onks se tosissas? Mä sanoin, että se jää yhdestäkin. Really? Mä käyn ettis. Mä käyn ettis se yhä. Onko mulla täällä yhtä? Ei näytä ole. Mennään ettis se viimeinen. Mä en luovuta ennen kuin mä löydän sen viimeisen. Me löydettiin saplingi. Siihen vaikka kasvamaan. Nyt en ajattele kauheasti tuolla maisemaa, mutta anteeks. Nyt henkilöt, joilla meni tunteisiin se, että mä en ajatellut maisemaa. Tuolla sokeria ruokaa kai ei ollutkaan. Tuolla on Birchwood. Nice. Tää on kiva näköinen tää saari, missä me asutaan. Tän näköistä. En mä mitään työkalua rupea pesää tässä.
Joo, kohta alkaa olla kuvausaika, eli sit me ollaan saatu tuo lattia valmiiksi kohta, kun päästään sen takaisin. Niin sit me voitaisiin alkaa lopettelemaan tätä jaksoa ja aloittaa seuraavan jakson parissa jatkamaan meidän taloa. Se on A-vaihtoehto tai B-vaihtoehto mennä luoliin. Ja se nyt ei ole valitettavasti ollut teidän päätettävissä, koska nämä on kuvattu kaikki putkeen ja mä oon tyyliin leirillä, kun te näet tätä videon. Itse asiassa mä oon, koska tähän tulee maanantaina ulos. Joten joo. Voitais syödä äkkiä tässä mushroom stewit ja sanoa kiitos kun katsoitte. Jättäkää tykkäys jos tykkäsitte. Mä todellakin arvostaisin lukeja, koska mä käytän tähän aika reippaasti aikaa, että mä kerkeen kuvata nää. Ja en mulla ollut muuta, nähdään seuraavassa videossa, se olisi kuitenkin seuraava video, valitettavasti vain, ciao, hei hei.